Muistaakseni elettiin vuotta 1743, kun ensimmäisen kerran täällä Helsingissä järjestettiin varsinaiset silakkamarkkinat. Käytäntö jatkui sitten eri puolilla Helsingin rantoja sinne 800-luvun alkuun ja vuotta en muista, mutta 1820-luvulla sen alkupuolella silakkamarkkinat siirtyivät tuohon Etelä-satamaan. Etelä-satamassa ne ovat edelleenkin tänäkin päivänä, mutta niiden luonne on muuttunut aivan täydellisesti. Silloin 1700-luvulta eteenpäin aina viime sotiin asti näillä silakkamarkkinoilla oli hyvin merkittävä osa Helsingin ravintohuollossa. Tiinuittain myytiin suolattua silakkaa, jota sitten käytettiin ravinnoksi talven mittaan täällä Helsingin alueella. Ja oikeastaan ainoa tuote oli tämä suolasilakka. Sotien jälkeen tämä pikkuhiljaa muuttui ja onkin mielenkiintoista se, että tämmöinen ravinnon myyminen ja tuotanto, se on viihteellistetty. Tästä on tehty viihdettä. Helsingin silakkamarkkinat on viihdetapahtuma, jota eräs ohjelmatoimisto hoitaa. Sillä ei ole oikeastaan juurikaan mitään isommasti enää tekemistä ravinnon kanssa. Sillä on merkitystä joillekin viimeisille jäljellä oleville kalastajille, mutta siinä kaikki. Tämä silakkamarkkina kuvaa hyvin yhteiskunnan muutosta ravinnon, sen käytön, myynnin osalta. Mennään katsomaan, mitä siellä on tarjolla. Hiljalleen tässä saavutaan tänne kolera-altaille. Helsingin kauppahalli. Kyllä se täytyy kävellä läpi kauppahalli. Tosta mä joudun nostaa meille parit nahkiaiset alkupalaksi. No nyt on nahkiaista. Onpa hyvää. Alkupalaksi. Nämä silakkamarkkinat on pelastettu. Täällä on kahvillakin. Joo, tää ravintolatarjonta on aika upeeta kyllä. Oh. Melkein joka toinen kioski on sitten ravintola. Täällä on seafoodiakin. Moi. Onko hyvää ruokaa? Oli tosi hyvää. Todella herkullista. Mitä sä suosittelet? Mä en tiedä, mitä sä haluat. Vähän hiilihydraattista. Minun lämpiruoka se on. Keitto. Keitto, lohikeitto. Tullaanko me syömään lohikeitto? Me käydään kalamarkkinoilla ja tullaan 20 minuutin päästä syömään. 20 minuuttia. 20 minuuttia, koska minä kello 4 pitää lähteä. Työn loppuun. No me tullaan 3:30. 4:00? No 20. Puoli 4. Sopiiko? Onko sopii, vielä sopii. Sitten? On. Kello 6:00 meni kiinni. Tämä on kamera, kato. Kiitos. Kiitos paljon, kiitos. Joo, se mikä täällä on taivaallista on sitten verrattuna Lidliin, niin täällä on niin kuin ihmisiä, jotka myy. Joo. Täällä on alkoholista. No niin, tästä alkaa tää markkinatouhu.
Siinä mainostetaan Tall Ships Racea. Siinä olisi karpaloita. Paljonko vaspuukipurkki maksaa? 8 €. Ja mitä suutarilohi? 8 €. Mulla kaikki on 8. 3 kuotat, kun sä paikan päällä. Paikan päällä paistuu vaalean leiväkaupan päällä. Aamu paistuu leivä. Elikkä kuottaa monta? 3 purkki. Mä voisin ottaa kuule kuitenkin vaan yhden suutarilohen ja yhden vaspuukin. Onko se perinteinen mauste? Oh. Tässä näitä on takapäin kotkalaisia. Pääasiassa tää veneet on kotkalaisia. Kiva, että näitä on täällä vielä. Tullu veneellä myymään. Yksi oli Pyhtäältä. Mua yllättää se, että täälläkin on nahkiaisia. Ne on saanut nahkiaisia. Joo, ja ne on isän. Joinaan vuosina nahkiaisia ei ole saanut. Mutta me lähdetään Eeron kanssa nyt tuonne takaisin kauppahalliin, joka näkyy nyt tuolla takana pikkuhiljaa. Ja mennään syömään lohisoppaa. Meillä on siellä 3:30. Lohisopat. Mut kattokaa ihmiset, mitkä ukkospilvet tai tommoset tummat pilvet on täällä Helsingin kaupungintalon yläpuolella. Ihan uskomattoman musta. Tähän tällaista on olemassakaan. Aurinko tekee sen. Joo. Me ollaan täällä nyt, tultiin Eeron kanssa syömään kauppahalliin tätä lohisoppaa, ja tää onkin hyvä. Nää on varmaan jotain turkkilaisia tai kurdeja, jotka pitää tätä paikkaa. Ja tässä käy paljon ulkomaalaisia. Ja tää ei ole ihan suomalaista lohisoppaa, mutta ei tää ole ihan ulkolaistakaan. Tää on 50-50, mutta erittäin maukasta. Joo, mä tykkään tästä. Joo. Varmasti parhaita lohikeittoja. On joo, yllättävän hyvä. No, me jatketaan täällä ruokailua.